Marttoskin on noussut. Valmentaja Ukonmaahan huutaa Raitaselle ohjeita. Sieltä tulee nyt espanjalainen ja saksalainenkin ohi. Mites Butera, norjalainen on siinä. Butera muuten kaatuu, menee etään nelivedon päälle vesiesteen jälkeen. Raitanen edelleen kärkiryhmässä. Kova, kova veto. Yleisö alkaa kohista. Abdelwahid parantelee asemiaan. Osama Zoglami johtaa. Raitanen nousee kolmanneksi. Nousee Abdelwahidin edelle. Ottaa paremmat paikat. Nyt näkee sen, että iskukykyä on edelleen Raitasella. Zoglami vetää. Abdelwahid kakkosena. Raitanen kolmantena. Matkaa maaliin 300 metriä. Raitasen ilme kiristyy, mutta siinä on edelleen rentoutta tuossa juoksussa. Raitanen nousee haastamaan kärkipaikkaa. Abdelwahid kärkeen. Raitanen kärkeen! Raitanen kärkeen! 200 metriä matkaa maaliin. Topi Raitanen ottaa johtopaikan. Viimeinen vesieste. Italialaiset kintereillä. Raitanen selvittää sen. Selvittää sen. Tuolla jäljellä. Raitanen johtaa. Onko menossa Euroopan mestaruuteen? Raitanen kiristää. Viimeinen kuivaiste. Siitä yli! Raitanen johtaa! On juoksemassa Euroopan mestaruuteen! Suomalainen kestävyysjuoksija on Euroopan paras! Topi Raitanen! EM-kultaa! Topi Raitanen!